broilerin koipia. Näitä voi tehdä niin monella eri tavalla. Tässä on yksi tapa, miten me monesti teen. Eli ihan keitän koivet kypsiksi asti. Nämä on nyt tunnin kiehuneet vedessä. Kara rupesi rouskuttelemaan tuossa mukeloittain taustalla. Noin. Ja tässä on nyt tää liemi. Niin tuotapa ei kaavetakaan hukkaan tuota lientä. Maistetaan siitä pikkusen, että mitä tää on. Siellä on paljon rasvaa. Joo, broilerin rasvaa, mikä tulee näistä kuorista, tai siis nahasta. Ne on nyt kuumia, niihin ei kannata koskea vielä. Ja nyt mitä minä sitten teen, niin lisäilläänpäs tuohon aineksia. Nyt löytyy ohrasuurimoita ja basmati riisiä. Niin näitä laitetaan tänne sekaan nytten. Joo. Elikkä tuosta riisiä. About tuon verran ohrasuurimoita. Vähän vähemmän, eli tuon verran. Nyt se kiehutetaan nyt uudestaan tää homma tässä. Eli kypsennetään nyt nuo riisit ja ohrasuurimot. Kannen alla hiljakseen saapi kiehua. Sinne. Eli ne unohdetaan siihen noin reiluksi puoleksi tunniksi. Puolisen tuntia on nämä nyt täällä hiljakseen kiehuneet. Niin näette, neste on hyvin imeytynyt. Mitähän nää alkaa kypsyysaste olla. Ja nyt en ole vielä mitään laittanut. Ne oli valmiiksi marinoituja nuo koivet. Minä en ole mitään laittanut tänne mausteita vielä. Otetaanpa siitä pienoinen makutesti. Joo, kyllä se tarvii, mutta mitä sinne laitetaan, niin se on eri juttu. Ainakin sinne laitetaan hernemaissi-paprikkaa. Pussillinen. Noin. Ne on vielä pikkusen jäisiä. Nuohan kypsyy ihan muutamassa minuutissa. 5 minuuttia, niin ne on kypsää tavaraa. Mitähän me tonne laittaisin? Lisätään sinne vaikka mustapippuria nyt ensi hätään. Tää Kanian mustapippuri minusta hirmu hyvää. Taitaa löytyä Lidlistä. Kajanne alkaa loppumaan. Siitä pikkusen takapotkua. Kurria en nyt kehtaa laittaa. Ihan perus merisuolaa. Tuon verran. Kansi päälle. Antaa sen siellä vielä ykkösellä muhia. Ja tällä välin nyt keskitytään noihin koipiin ja ruvetaan niitä siivoamaan. Dodi. Sieltä koivista otetaan
Nahkat pois. Niitä minä nyt halua tuohon. Nää menee kaaraan, puuroon. Nahkat pois ja lihat talteen. Hän toi kaikki osaatte. Osaatte tuolta tää pilkkonen. Jaa, nää onkin jo jäähtynyt niin hyvin, että ei kun sormet peliin. Elikkä nahkat minä otan ja röpöt ja nämä rustot hauvalle ja lihat itselle. Joo, siivotaanpas nämä nyt. Noin. Se on lähestulkoon 50-50 ja tuon verran noita luita. Elikkä 3 osaan se aika lailla jakaantuu tää homma. Nää tulee tosiaan tuonne sekkaan. Noin, nyt kädet huhtastu. Ja pistetään näitä täältä vähän pieniksi. Näistä keittiöveitsistä kyseli joku, että onko mulla tullut uusia. Että aikaisemmin oli Fiskarssi. Että mikäs veitsi sulla nytten on, niin tää on. Mietin näistä ihan erikseen vielä. Onko tää Heipolla? Joku semmonen. Tää on vanha veitsi. Tää on iän vanha veitsi, mutta hyvä. Ai että tykkää. No niin, nämä on pienitty tässä, niin pistetäänpäs nääkin tuonne sopan joukkoon. Sinne vaan. Tää ei oo hirveästi täällä kiehunut. Mä laitoin liian pienelle tuon ykköselle ihan tuon levyn, niin eihän se siellä sitten ollut kiehunutkaan. Niin on vielä kovia nuo herneet, maissit ja paprikat. Ai nyt tiedättekö, että joku olisi vielä heittää purkkikermaa tänne, niin tai se purkin sisältö lähinnä, niin kyllähän se olisi hyvää. Aavistus. No en tiedä, tarviiko se hirveästi mitään. Eihän mulla oo kermaa. Ei oo kermaa jääkaapissa. Voi kurjuuksien kurjuus. Mutta minä haluan siihen vähän takapotkua lisää. Pistäpäs HP:n soosia vähän sen. Tätä ei paljon tarvii. Houses of
Parlament tai herrain paskaa. Miten sitä kukakin haluaa sanoa. Sitten mulla näkyy tuolla syökös millä osin kyllä näitä pois. No kahtokkeen siellä kapriksia. Nää antaa suolaisuutta tänne. Ja samoin kapriksen lientä, siinä on etikkaa, niin se ei tee yhtä pahaa. No niin, nyt sinä saisit sitten kiehua vähän sen tai lämmetä siinä nyt ihan kunnolla. Sekoitellaan HP-soosit sinne sekaan ja tää on tämmönen niin kuin köyhän miehen risotto. Miksikä tätä nyt sanoisi? Olkoon köyhän miehen risotto. Nyt alkaa olla pikkusen makuakin. Meillä on sinne vähäsen vettä, niin ei pala pohjaan ainakaan. Ja kansi kiinni ja sitten katsotaan seuraavaksi valmis annos. No niin. Maistetaanpa sitten. Herkullista. Mutta kyllä täytyy sanoa, että oikeasti jos se kerma tähän joukkoon, niin se olisi sopinut kuin nyrkki silmään. Vaalea juustoleipä käypi myös hyvin tämmöisen risottomallisen kanssa. Otetaan tästä kurkkusalaatin kanssa. Ja sieltä vielä kurkkusiiva. Noin. Köyhän miehen risotto. Tuo oli 30% alennuksessa tuo reisikoipi. Oliko 40 senttiä hernemassi paprika. Ja tuo oli 3,6. Pari euroa nuo koivet. 3 euroa niin kuin tuo koko kattilallinen. Koko syvä paistin pannullinen sapuska. Ei oo paha minun mielestä. Köyhälläkin on varaa tämmössä. No. Melkein tomatit ja kurkut maksoi enempi kuin. Ja varmaan tässä lautasellisessä niin ovatkin kalliimpaa kuin tää varsinainen ruoka. Silti niitä pitäisi syödä. Kurkku on kotimaista, mutta tomaatit otin ulkomaisesta erästä. No. Nälkäinen syöpi. No ja tuorejuustot käypi kanssa hyvin, sulatejuustot. Joku pippurisulatejuusto tai. No mitä viimeksi laitoin se kantarellisulatejuusto, niin ai että sekin kyllä kävisi tähän mainiosti. Joo. Nää hyppii. Joo. En minä tämän enempää nyt kiusaa teitä hyvällä ruoalla, että voikaa hyvin, tehkää hyvää ruokaa ja nauttikkaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Tämä lähetys päättyy näiltä osin tähän. Mutta
Siinä on vieressä nyt joku muu video, menepä sinne. Ja jos et ole tilannut kanavaa, niin voit tilata siitä minun pääkohdasta. Moi moi!